Viidakko ja lehto, tää on kommunismin kehto. Sä voit tulla mun mukaan, mut siinä on kylläkin yks ehto. Maailman meriltä ja mailta, kirkkaasti vaalaistuina. Silloin kuolin pieni moraali, tuu lisattuina. Katu, Hampuri, Lonto, Wien, Pariisi. Ilta, pimeys, myrsky. Venäsin suosanteessa, et palaisit. Enää mä en pysty. Erään vuodin suuressa peiliikkunassa herkkuja kaikilta. Löysin sulta tosi poettisen viisin, silloin kerran mun mailista. Minun oli nälkä, sä annoit mulle syödä ja hieon sysäyksellä. Mä lensin sun mukaan niin pienen lisäyksellä. Syö sulla on kultaa ja pienen yllätyksellä. Kelasin, et valta on turha. Mä olin pieni, niin sä annoit suunnan. Kasvaneenakin sun lukeminen tuu turvan. Jälkeen tajusin, et kun mä sun viestin unan. Aika kulkee hiekkalla sisä valuhan. Vähän aika, varomattomasti kerran vaihdoin kaistaa. Parhaanlaista makua saa harvoin maistaa. Topo vipa tästä räpistä voi haistaa. Chakris viittas itteensä zetana. Mielestä voissa norno kielen herrana. Suomalaisen sanataiteilijon on ihan ekana. Sana seta lopetti toimensa huipulla. Välskärin kertomuksia. Uusia ajatuksia. Komeita sanotuksia. Mieli alkaa kukkia. Samlade skriften elättiin nyt sitten. Nuoret ajatukset tulpilleen. Mitä? Pikin miten? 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 Taida minä isäni pystytä kaikkea pitämään. Itse olen varjoni synty ja alku. Käännä sisit seesi ja sano, mites nyt näet. Koitan taas kerran ottaa tän pelin mun haltuun. Pystytkö ite ees saman? No et. Kun mä olin nuori, niin opettajat säätti. Ja ilta sadulla sankarin palo selätti. Mä mietin vaan, et kun kaikki muut pois lähti. Pitäisikö lukasta taas kerran kojuja tähti? Jäki alkaa tajuta, sä olit. Kerrot lapsille vähän sitä sun tätä. Sä teet esimerkiksi parhaalaisten satukirjan siemennestä. Mun sisällä kasvat itse kauniin lilja. Sakarias, Topelius, Satusetä, legenda, taivas, opetus, raivokas, opetus, lo.
Mimikä on sun mielipide? Ihan hyvä.